Remo täällä ja tervetuloa giveaway-videoon ja vain ja ainoastaan giveaway-videoon. Ei mitään ihmeellisiä kommervenkkejä. Tää on 1900 tilaajan pikku spesiaali, josta tulee sitten giveaway-striimi. Ja systeemi on giveaway, niinku siis tilaaja giveaway, eli sama kuin aikaisemmin. Mulla on vielä kolmas giveaway-pelaaja. Te tiedätte sen, se on Marian Hosse, jonka mä saan joulupakko openingista. Sen mä teen simppelillä yksinkertaisemmalla tavalla, mitä te varmaan voitte muistaa myöskin aikaisemmista giveawayista, mitä on ollut tässä. Mut kaiken kaikkiaan niin idea oli se, että mä ostin tähän kaksi hyvää 88-kokonaisuuspelaajaa, joiden kummallakin pelinumero on niillä molemmilla 19. Täällä ei ole mitään niinku relevanttia syytä, että miksi nämä on myynnissä, koska tää on tilaaja giveaway, niin mä arvon ne voittajat. Mutta silti mä laitoin ne tänne myyntiin 190 tonnilla, että mä voin helposti esitellä näitä tässä. Tilastot, että missä ajassa, milloin, mitäkin tuli. 1900 tilaajaa täyteen löytyy deskistä. Ja kommentointisysteemi menee silleen, että jos sieltä löytyy kaksi kommenttia samalta äijältä, niin se on sitten gone. Ja sitten siltä osin, että pidetään se kommenttiosio silleen, että toivottavasti sinne nyt ihan 300 tuli. Tulista, no jos tulee, niin sitä on hyvä, mutta sitten mä voin kyllä ala jo pikkuhiljaa kyseenalaistamaan jotain pikkujuttuja siinä, mutta kaiken kaikkiaan niin olkoon onni kanssanne, koska sitä kyllä tuutte tarviimaan. Hyvin epätodennäköistä, että näitä äijii niinku tosta voi vaan hutasta itsellensä. Tällä hetkellä Johansson maksaa reilut 40 tonnia, mä ostin 45, se ei kyllä niin paljon maksaa oikeesti. Ja Torton on reilut 25 tonnia, mä ostin sen kyllä 28,5. Ehkä se nyt ei ole niin paljon sittenkään, mutta aika suhteellisen kalliit 88, että kyllä se huomaa, että miksi Johansson on sen 15 tonnia niin kalliimpi on sen takia, koska sillä on kaksi pykälää parempi luistelu aika lailla. Mutta Hossakin maksaa sen joku 6 tonnia, että kyllä sitäkin kannattaa sitten ihan pikkusen havitella, ja sitä on helpompi havitella myöskin, kun tulee siinä striimissä itsessään, kun se striimi kerta on. Kun mä nyt kaivelen täältä mun paperit. Niin Thornton on niinku NS kakkospalkinto ja Johansson on ykköspalkinto, josta se Hossa on kolmospalkinto. Ja giveaway striimi on 30. joulukuuta, eli ei uuden vuoden aattona, vaan 30. päivä. Ja mä oottelen sitten aika paljonkin sen jälkeen, kun se Suomi-Slovakia matsi on niin päättynyt. Kello 22.30. Mä oon käyttänyt tuota kellonaikaa aikaisemminkin jossain vaiheessa. Joten siihen siis. 30. kello 22.30 giveaway striimi, jossa mä ekaks arvon ne pelaajat, ja mä en tiedä milloin mä aloitan sen striimin, mutta mä voin ennen ja jälkeen striimin pelailla katsoja vastaan näitä rankkarikisoja siinä. Ja se siitä.